taas pientä updatea tähän hommaan. Siinä olisi nyt se GT taka-akseli ja se pitäisi tänään tos hion läpi ja päivänvaloa aikaa sitten hiekka puhaltaa nuo pienimmät koloset ja sellainen kattelin tuossa noitten rumpujen hintoja tai mitä ne osat tohon maksaa, niin ei välttämättä toina käydä tekemään niitä enää uusiksi. Oli aika omasta mielestä aika suolaisen hintaiset kengät ja kaikki muut hilavitkuttimet tohon. Tossa nyt tietysti nuo kilvet on noin 9-tuumaiset ehjät ja no nyt saattais pystyä vielä tosta pelastamaan, mut ideana oli, että V50 nää ei maksa niinku nää osat mitään, nää nyt sattuu olemaan vaan jämänä täällä tallella jäänyt jostain, niin sovitella noita tuohon. Ehkä sit tulee, en tiedä. Ehkä sit tulee parempi tai sit tulee vähän huonompi. Vaikea mennä sanomaan, mutta halvemmaksi se tulee ainakin kuin nuo vanhojen elvyttäminen. Ja tossa oli aikaisemmin, muista sanoinko me siinä edellisellä videolla mitään, niin mikä tuossa autossa on nyt tuo polttoainetankki, niin se vuotaa. Ja oli ihan täynnä semmoista mustaa mujua tuolta sisältä. Ei sitäkään toina käydä enää pelastamaan. Sitten mulla se toinen auto on tuolla kyllä jemmassa, niin siitä nyt löytyi sit. Otan nyt alta vähän hapattunut, että vuotaako se tuolta tuokin, pitää tutkia. Tää nyt on kuitenkin huomattavasti fiksumpi kuin tuo mikä tuolla autossa on ja näin. Ei oo tosissaan ehtinyt mitään. Se jäi vähän tuo videoiden teko, kun tuli kaikkea muuta hommaa. Tuohon piti omaa autoa kytkin vaihtaa ja sitten mennä tulla loppuun siitä hommasta ja ollut niin paljon kaikkea muuta touhuttavaa tuolla kotosella ja näin, mut saatiin, että täällä on vähän fiksummat valot kuin edellisessä videossa. Nyt on vähän tämmönen Tivoli-tyylinen asennus täällä näin, mutta ei maha minkään. Ei jaksanut käydä niitä tonne kattoon napomaan enää kiinni. Ja ei tälle oikeastaan tällä autolla ei ole sillä aikaa tapahtunut mitään. Tää on tuolla ulkon seisonut. Tos nyt ei nyt videolle sattunut tulemaan, mutta kytkime sylinteri on nyt laitettu ja jarrupää sylkkä. Se piti tulla semmosen telineen päähän tuohon, mutta se tosta lähtee se tanko polettimelle, niin ei mielellään ei oo sitä käynyt katkomaan. Sitä vissiin miten saako sitä katkoa. Hitsaamalla sitten ainakaan tuu ikinä hyvää, mutta joutui laittamaan se tonne ihan tulipeltiin kiinni, kun ei ois mahtunut tässä välissä olemaan ollenkaan. Vähän imuseria tuohon mallailtu paikalleen ja tätä nyt mitä sen ihmeempää. Kesäksi tätä nyt piti olla ajoissa, mutta ehkä tää vielä tästä. Käytävä tuon taka-akseli kimppuu tuosta ja koitettava jotta saako onkaan tässä mitään meisseliä. Tai saanut tuo konti auki, niin en jaksa käydä etsimään, mutta tässä nyt. Ja tuo se ei mahu enää ton tunnelin muokkauksen takia niin paikalleen, mutta pitää ehkä veistellä, kun peltiähän tuo on. Jos sit pikkasen kaventaa se tonne
Ehkä jaloille tarvii mitään lämmintä tulla. Luulisin. Ei täällä kuitenkaan talvella ja kunhan se ikkunalle puhaltaa, niin täytyy tuota vähän setvittää tuosta ja näin poispäin. Muuta kuin käydään hiomishommi. Tää vaan tuon maski etsiä tuolta ensin jostain. Ei tarvi puljata niiden hengityssuojaamien kanssa. Golfin vaijerit meinasi, että kaasun vaijeri jos sais tehtyä, kun se on nyt valmiina nuo kaikki. Mutta tää sitä vielä tutkii. Eli käytännössä siis mitään edistystä ei ole tässä kuukauden aikana tapahtunut muuta kuin, että nuo nyt on paikallaan tossa. Ja kytkime sylinteri olisi maksanut käännypä nyt. No. Se olisi maksanut Se oli muistaakseni jonkun vissiin 170 tai jotain. Siellä poskettomaan hintainen. Niin ykköskoppases Pajerossa on käytännössä aivan täysin vastaava. Pikkasen oot joutunut pultireikiä tosta viilaamaan, mutta hyvin vähän selvisi. Tää on tää jarrusylinteri, niin se on tuosta. Niin, mistähän se oli? Se oli kuitenkin, taisi olla halvin mahdollinen. Se on jostain Seat Ibizasta. Joku Seatti se oli. Mitä nyt tapahtuu? Mitä tää tekee? Vähän laitteiden kanssa ongelmia. Tuli tämmönen kimpali hankittu tuossa aikoja sitten. Nyt vähän niinku koekäytöstä tässä. Tosissaan ei ollut jonkun vissi 20 maksaa. Eikä se ole se alkuperäinen tuossa edes mahtunut olemaan. Se on tosi pitkä. Se olisi tullut vissi jonnekin tänne asti, niin ei se olisi siinä voinut olla. Tehosta jaha siihen ei tuu. Mutta olisi täällä toki ollut ehkä jossain tässä tilaa sille tehosta. Eli niin kuin näissä ilmeisesti se on alun pitää joskus joissain Deluxen malleissa ollutkin, mutta se ilmeisesti, kun se ei pakollinen se ei ole, niin mistään sinne laitoon. Se on ollut ihan oikeasti hyvä. Ja vähän näitä sähköä tässä mallaili, että mitä kautta ne nyt vetää tonne sisälle, että vetääkö ne tuolta apukuskipuolelta vai tuolta kuskipuolelta jostain tosta läpi, mutta se nyt ei ole vielä ollut ehkä ajakohtainen tässä näet tuota. Saasta taka-akselin homma pois alta, niin sen jälkeen sitä joutas noita setvittämään ja niin. Se on läpivientikumi josti. Se on jostain. Osaako tää tehdä tällä? Ei tää osaa tehdä. On vähän tekniikan kanssa ongelmia, miten tätä käytetään, mutta läpivientikumi tuon Motonetin veneilyosastolta joku. Joko käytän sitä tai sitten teen vaan tän näköisen koloa tuonne ja en tiedä näkeekö kyseinen henkilö koskaan tätä videoa, tuleekohan missään vastaan, mutta Audi, ei mulla tietenkään ei ole sitä nimimerkkiä tällä, se pitää jostain kaivaa ja liittää johonkin ja laittaa vaikka linkki, niin joku Audi Forumi, niin siellä oli joku tämmöisen tekniikan vaihoksen tehnyt 80 Audi, niin sieltä löytyi jokainen, mikä johto on minkä kokoinen sulake siihen tulee, niin siitä on ainakin tähän mennessä, mitä sitä nopeasti silmällin, niin siitä on aivan valtava apu. Että niin kuin, kiitos hänelle, kuka sen on koskaan tehnyt, että ei tarvitse käydä, se sähkökaavion lukeminen ei ole meikäläisen vahvinta alaa, niin se helpottaa putkia, aivoja ja hommaa aina. Niin. Kiitos hänelle. Ja nyt käydään jotain hommia.
sieltähän jo pienen hionan jälkeen niin ilmestyi sen näköjään lisää. Tuo nyt oli ehkä jo tiedossa, mutta tuo tuli tuohon noin ja saa nähdä onko tässä vielä lisää. Taka-akselista sain, no se on tuossa ulkomeen huuhtasi sen, mutta siitä sai enimmät paskat pois, loput sit hiekka puhaltaa, mutta tätä pitää vielä tutkia vähän lisää. Nyt se on ton massakin tiukas. Mä en tiedä uskaltaakohan tätä hiekka puhaltaa ihan kauttaaltaan vai sulaaks tää niin sanotusti siihen paikkaan, mutta en tiedä, tekis meillä kokeilla. Tuo aika paskaa tolla noita hio, mut ainakin meteli on ihan kauhea, käy käsi niin helvetikseen, niin en tiedä, pitää vielä vähän kokeilla, jatkaa. No ei siihen niitä nyt sitten enempää noita pykimiä ilmestynyt. No. Tuo nyt jäi. Pitää koittaa tuo hiekka puhaltaa tuosta. Hämää kun noita näkyy noita mustia vielä siellä sun täällä, niin näyttää, että nekin on läpi iskemät niissä, mutta niin kuin tossakin. Pitää vielä käydä nuo läpi tosta hiekkapuhaltamalla ja se saa olla sit sillä hyvä, en tiedä. No, miten kattooks näitä kukaan, mutta jos jollain jotain niinku mahtipontisia ideoita näette miten tämmönen paikataan. Sen me tiedän, että näitä ei ilmeisesti hitsaamalla kannata kauheasti, vaikka se olisi miten tyhjää. Toki nyt tosta on tyhjennetty nuo pensat pois, että siellä kyllä niinku tippa ja paha haju on vielä sisällä, et en tiedä, tuskin uskaltaa tuohon ehkä mennä mitään hitsailemaan, että nää nyt ei ihan kuitenkaan niinku mahdottoman kokoisia oo, mutta en tiedä. Menisköhän jollain massallakin sitten, en tiedä. Jos jollain on jotain viimeisen päälle neuvoja, niin otetaan vastaan. Aina on hyvä kysyä viisaamilta, jos ei itse jotain tiedä. Jaha, eiköhän nää piisaa tältä päivältä taas nää hommat, ei jotenkin tänään maistu. Siellä se odottaa. Tekijää taas. Mä en tiedä, pitäisikään se pitää vähän noita sähköä. Tähän tohon muuta piti tehdä. On siinä aika paljon. En tiedä, katsotaan. Sehän mun tulikin mieleen tuosta jollekaan tää ei oo ollut vielä täällä ylällä yhtään, kun näitä videoita tästä tehnyt, niin tossa näkyy kärkenä, öljypohja. Tuo jää aika vähintäänkin mielenkiintoiseen kulmaan, että en tiedä, pitääkö tolle tehdä jotain vai piisaakohan sinne laittaa enemmän öljyä sisälle. Kun muista yhtään missä kohtaa se on se sumppu tässä ja miten se oli, se kai se on aika lähellä pohjaa. En tiedä, ehkä siitä saattaa selvitä vaan enemmän öljyä. Tästä toinen vaihtoehto on, että tuosta hitsaa ja tekee sit kantikkaa ja jatkaa sitä putkea. Tuossa meidän huoltoukko onneksi töissä pystyy sen hitsaamaan, mistä ei ole vähän kyselikin etupeltoa. Ostaa sitten ehkä uusi öljypohja, se on ainakin puhas, helpottaa hänen hommaa. Tuohon mun pitäisi käydä vielä sit toistaan tuosta pihistämässä tuo panta, kun se on jäänyt sinne. Mut muutenhan tää on niinku yleisilmeeltään tältä pohjasta, niin vois sanoa jopa, että kohtuu siisti. Onhan tätä hitsattu vähän sieltä sun täältä, mutta yllättävän siisti. Ei oo ite pitänyt onneksi hitsata mitään. Tää nyt on, toi ehkä ihan kauneinta tuo sauma tuolla on nois. Se nyt saa välttää. Sen on joku joskus kauan aikaa sit hitsannut. Tossa omaa taka-akselia, jos on tosta ehkä tuolla panion vaiholla ja
noitten lehtijousien vaiholla selvinnyt, mutta en tiedä. Kumpi olisi sitten ollut helpompi. Pois se joutuu kuitenkin laskea sieltä. Niin samaan kai se olisi ollut kumpaa sitä käyttää. Tää vuotaa tää. Tosta vähän. Kylläpä se nyt päpättää noista valoista tuo kuva. Tosta vähän tihkuu ja tuolta vähän on tihkunut läpi. Se on nyt tyhjennetty, niin haisee haisee vielä pahemmalle kuin tuo toinen tankki. Tuossa on vähän lommaa. En tiedä, olisiko tuokaan nyt ollut niin mahdoton ehkä paikata, mutta tuo on ihan täynnä sitä muusia tuolta sisältä. Aika kauhean näköinen. Ei ainakaan helpompi ole pelastaa sen puoleen. Täälläkin on nää. En tiedä, tähän on vissiin kylki vaihdettu joskus. Pieni epäilys on. Näkyykö sieltä mitään? Ei sieltä ehkä näy. Siellä kuitenkin semmonen. Sitäkin on vähän tehdyn näköinen tuokin, mutta tuolla menee tommonen niinku sauma. Jatkuu tänne alle. Tää on niinku helmaa kiinni. Vähän epäiltiin, että olisiko vaihdettu kylki mahdollisesti jopa kokonaan. En tiedä mitä tällä on niinku tapahtunut tälle autolle, mutta niin. No, en tiedä. Välttää tälle kylälle. Tuossa tuo bullettilaatikko kannatti tuossa noin ja siellä on Type 9 laatikko tuo kumi tuolla laitettu tonne väliin. Sitä joutui pikkasen laikkaalle, että se sinne mahtui, mutta ihan hyvä siitä tuli. Ja tuossa tuo nyt tuo kytkikoppa, minkä me sen Englannista tilasi silloin, että sen saa tuon Type 9 laatikon ja yksi kasikoneen tuohon laitettua ja näkyisikö se täältä takatpäin pääsee. No tuo aika hullus kulmasta tuossa noin, mutta en tiedä. Pitää vielä miettiä. Se nyt ei oo ajankohtainen. Ei näistä kyllä niinku näistä videoista niin ainakaan niinku pitää opetusmateriaalia näistä ei saa. Tai ehkä se saa sen verran, että näytetään miten näitä ei pitäisi tehdä, mutta tosissaan nostetaan nyt vielä esille se, että ollaan niinku aivan täysin ensimmäistä kertaa niinku mitä isompaa projektia tekemässä. Tää on tosissaan aika lapsekäsis tää homma, mutta niin sitä unohtui tuossa aikaisemmin sanoa, valonauha. No Julasta ostettu ja piti ostaa sitä vielä 10 lisää tohon noin. 10 metriä lisää ja saa tonne vähän laitettua vielä, mutta tosissaan niin ei oo hinnalla pilattu. Tuo oli alennuksessa joku jäsenetu, niin olisi 29 tuo 10 metriä niin mun mielestä ihan ok hinta. Eihän se niin hyvä ole kuin tuo mitä Valostereilta saa nauhaa, mutta niinku, kyllä me on aika tyytyväinen. Eikä ole edes maksettu mainos. Ois voinut olla maksettu mainos, mutta ei ole. Mainostan ihan itse omilla rahoillani noita juttuja, mutta tosissaan pitäisiköhän tää nyt tähän jos meitä lopetan. Saanko tähän vielä joku loppukatsaus tähän? Sellainen. Katsotaan, jos tässä nyt saisi vähän tiuhempaa tehtyä näitä videoita, niin vähän enemmän tekemistä tuohon mukaan. Tuo meni niin säätämiseksi kun otin niitä lehtijousia ja iskereet pois, on vähän työkalut ollut hukassa, kun tää on pikkasen taas jotenkin muuttunut kaatopaikaksi tää talli, niin kokeillaan saada semmoista, että näyttäisi, että niinku tehdäänkin jotain, eikä vaan pyöritä ja jauheta paskaa täällä näin
Tonne pitäisi se paskahuussi tuohon kulmaan tehdä, tälleen sitä vessaa ei ole valitettavasti ollenkaan. Siihen jos sen pykäisi, mutta katsoo milloin moisille hommille aikaa. No niin, näkemiin. Ja sit se aina se pakollinen, tilatkaa ja kommentoikaa. En minä tiedä. Ei näitä tarvitse kommentoida mitenkään tai tilailla yhtään mitään. Katsotaan, julkaistaanko tätäkään pätkää ikinä mihinkään. Näkemiin.